kaikille ja tervetuloa Kauneustupen joulukalenterin 8. luukkuun. Mä oon Jasmina R ja tänään mä kuvasin teille vähän meikkiä tämmöisestä joulusesta silmämeikistä käyttäen tätä NYXin Love Contours All-palettia. Elikkä aivan ihana paletti, täältä löytyy paljon nude-sävyjä, elikkä nää 9 on lumivärejä, sitten täällä on 2 highlight-sävyä, 2 varjostussävyä ja sit kulmakarvoille vielä 2 eri sävyä. Ennen kuin mä höpöttelen tässä alussa ihan turhia, niin mennään suoraan videoon. Elikkä mä aloitan tuolla vaaleella sävyllä tuosta paletista ja levitän sitä sormella ihan koko luomelle. Mä käytän ihan sormea, koska miksei, se ei ole niin tärkeä tässä vaaleassa sävyssä. Sitten mä otan tommosen aivan ihanan shimmerisen sävyn ja tässäkin käytän sormea nyt sen takia, että musta tuntuu, että mä saan parhaiten tuosta sävystä sen pigmentin esiin sormella. Elikkä mä levitän tätä koko luomelle. Sitten tulee se pohjasävy, se mun shimmeri sinne luomeen. Sitten mä otan tommosen ihanan tumman, niin kuin lämpöisen ruskeen ja lähden rakentamaan sillä tota varjoa ja tummuuta tonne silmiin. Elikkä niin kuin te huomaatte varmaan, niin mä laitoin teipit tonne silmään, koska mä oon tosiaan tehnyt pohjoja valmiiksi. Niin tää on helpoin tapa saada semmoset terävät reunat, kun on jo tehnyt pohjan. Elikkä tosiaan mä laitan tommoseen vähän V-muotoon, elikkä tonne ihan teipin rajaan tulla tummaa ja sitten luomivako tummaksi. Ja nyt kun mä menen suoraan tämmöisillä tummilla sävyillä, niin ehdottoman tärkeää on muistaa häivyttää hyvin. Jatkuvasti häivyttää ja hyvin häivyttää. Sitten mä otan seuraavaksi vähän tummempaa, mutta tosiaan mä tuon tätäkin tässä nyt enemmän ihan tonne niinku keskemmäksi tota luomea, kun et jättäisin sen ihan sinne rajaan, koska nyt tosiaan kun mä otan tän tumman sävyn, niin tämän kanssa mä jään sitten enemmän vaan tonne reunaan. Elikkä mä tosiaan taputtelen sen ensin tuolta ripsirajasta koko ton teipin rajan alueen. Ja just mä taputtelen ensin, että se kaikista tummin kohta jää sinne ihan ulkoreunaan. Ja sit mä otan tommosen ihan puhtaan siveltimen ja sillä häivyttelen sitten sitä sävyä, ettei se tummuus leviä liikaa. Se on tärkeää, että minkä takia ottaa puhtaan siveltimen. On just se, että sitten siinä siveltimessä ei ole valmiiksi tummaa, jonka sitten kuljettaa sen siveltimen kanssa sinne keskelle sitä luomea. Ja tosiaan niin kuin huomaa, että mä häivytän koko ajan. Tässä meikissä häivytätte niin paljon, että tuntuu, että et enää ikinä eläessäni jaksa häivyttää mitään. Sitten mä otan ihan ton mustan ja vähän niin kuin tämmösen kynäsivelti, mutta tää ei oo ihan niin pieni kuin perus kynäsivelli, minkä kanssa mä sitten laitan sitä taas edelleen samalle alueelle mihin tota äskeistä, mutta vähän taas pienemmälle, eli ripsirajasta tonne koko teipin rajan tai sen matkan, mut hyvin ohuelle vaan, ja sitten taas yllätys yllätys häivytetään, sitä ei ikinä skipata. Sitten mä otan tämmösen rajauskynän ja teen rajaukset tuolla luomivärillä. Tähän sopisi tosi hyvin myös geelirajaukset, semmoset tummat vahvat, mutta mä halusin pitää sen vähän tämmösenä utusena. Ehkä mun mielestä on vähän joulusempi tommonen utunen. Ja tosiaan sen takia tein ihan vaan luomivärillä. Samaa sivellintä käyttäen mä laitan myös tonne alarajaan mustaa luomiväriä. Ja ilmeisesti mä en osaa oikein suunnata mun kameraa, koska mun kuvan otsaani, mutta anteeksi siitä. Sitten mä otan vielä toisen isomman siveltimen, millä mä häivytän, koska niin kuin mä sanoin, ei ikinä unohdeta häivyttää. Se on hyvin, hyvin tärkeää. Mutta tää meikki ei ollut tosiaan sen kummosempi. Hyvin tämmönen nopea, mutta aivan ihan niillä väreillä ja mun mielestä ne sopii tosi hyvin jouluun. Tässä mä laitan vielä korostussävyä tuolla paletin korostussävyllä. Mä sekoitan niitä keskenään, koska se musta tuntuu, että se oli mulle niin kuin kaikista mieluisin sävy. Elikkä tämmönen video oli tällä kertaa. Jos te pidit tästä videosta, niin muistakaa tietenkin tykätä ja tilakkaa tää meidän kanava, jos te haluatte nähdä lisää videoita. Ja jos te haluatte voittaa tän paletin itsellenne, niin kurkakkaa tuolta boksista, sieltä löytyy linkki, mistä voi osallistua siihen kilpailuun. Tämähän on aivan ihana lahja vaikka kaverille joululahjaksi tai sit ihan itselle. Elikkä osallistukaa ehdottomasti ja muistakaa katsoa muitakin näitä luukkuja, näistä aina välillä löytyy tämmösiä ylläreitä joulua ajatellen. Eli tosiaan klikakkaa toi boksi auki, sieltä löytyy linkki, painakaa siitä, niin löydätte ohjeet miten tähän osallistua. Ei sitten muuta kuin ihanaa joulun odotusta kaikille ja nähdään taas myöhemmin. Moikka!